että tullaan taas kerran pitkästä aikaa tänne Minecraftin hillittömän siistiin maailmaan. Ja nyt tässä videossa mä ajattelin näyttää, että miten tehdä end portal. Näin. Ja nyt se tehdään näin. 9 blokkia keskelle ja miksi mä teen ton? Ja missä hemmetissä mä oon? Missä hemmetissä? Siellä missä tapetaan se. Niin, mutta siis oikeesti missä? Miksi tuolla on tommonen tuolla alhaalla? Ender Dragon. Ender Dragon. Missä Pro. Ender Dragon on? No se meni just tuolla. Me haastattelemme näitä kahta henkilöä, jotka ovat nimeltään Roope, minun pikkuveljeni, ja Eetu, minun rakas koulukaveri. Tai ei se nyt rakas ole, mutta mun hyvä koulukaveri. Niin. Ja nyt me tuhotaan Ender Dragon, Ender Dragon. Eikö kato? Joo. Viittiiks lyö? Lyö. No kun sit tästä lähtee näin, okei, rikotaan nää kaikki. Kiitos. Kiitos kun jaksoit. Hei, rikotaan tää täältä. Ei jaksa. Ender Dragon. Siinä posahti. Ammutaan tuonne. Mä en ikinä osu siihen. Mä oon huonoin Minecraftissa. Bovin ampuja. Bovilla ampuja. Mennään lähemmäs. Ammu. Nyt ammu. Miksi tää on näin surkeeta? No nyt meidän on pakko osua. Nyt on pakko osua. Nyt on pakko osua. No niin, hyvä. Nyt osuttiin. Katsotaan osutaanko tästä. Tietysti. Katsotaan osutaanko tästä. Tietysti ei osuta. No niin, osuttiin. Viimeinen tommoinen. Viimeinen, että päästään tekemään tappamaan Ender Dragonia. Viimeinen elämä. Tuohon noin kalpea. Etten mä saa niitä, koska mä en halua saada niitä kaltereita. Kiitos Ender. Kiitos Ender Dragon, kun tuhosit näitä kaltereita meille. Kiitos, arvostamme paljon. No, sä haluat tuhota sen, niin miten sä voit tykätä. Sen takia, koska se auttaa mua näissä jutuissa. Mä mokasin sen jutun, mä feilasin sen jutun, kun mun piti mun piti tehdä sitä portaalia, mut sit se, tai mun piti näyttää teille, miten se tehdään, mutta sitten se teki silleen, että ammutaan tätä ennen. Silleen, että se pisti mut sinne portaaliin sisään, vaikka mä en ollut tehnyt mitään. Eks portaali on mennyt rikki.
Ender Dragonin health bar on täynnä. No niin, ammun jo. En. Missä se sulla? Ender Dragon. Nyt se tulee. Eiks toi oo pelottava toi ääni? Sun tulee. Puff! Tule. Nyt tule! Eiks mä ammukin hirveesti? Se ei pääse karkuun. Eikö se ole hieno mobi? Mä tapaan sen ihan varmana tällä kerralla näin. Tiedättekö, että mä oon tappanut jo 2 kertaa Ender Dragonin tätä ennen. Silti mä haluan tappaa sen vaan niin monta kertaa. Se on kivaa. Koska siitä saa niin paljon SP:tä. XP:tä. Sit saa tosi paljon XP:tä. 2. Niin 200, jotain 200 XP:tä. No niin, mikä kestää? Kuole tyhmä Ender Dragon. Siinä on kestänyt melkein ainakin joku 2. Tässä kestää tunti varmaan vielä. No ei todellakaan. Kato kun nähdään siinä on. Täällä on ihan sairaan vähän helttiä. Niin ei kohta 100 XP:tä. Se ei pääse liikkuun yhtään. Se on hyvä juttu, koska saat Niin. tuhotuksen, jos sä saat 200 XP:tä. Niin saa. Nyt se tuhoutuu. Nyt tulee hieno näky. Niin tulee. Mä tiedän, nyt se on jo tuhoutunut. Niin, mutta se ei tuhoudu heti. No ei mitään, akku ollaan vähissä. Joo, Paija puhuu siellä vaan, että pitäisi mennä ulos. Kohta ehkä mennäänkin. Sitten kun ollaan tää video tehty loppuun. Nyt! Ottaisitko damagea? Kato. Eiks oo siistiä? XP:tä satelee. Kuunnelkaa tätä kilkutusta. Nyt. Katsokaa. Mitä se on. Otammeko sen mukaan? Ei, koska se ei tuhoudu. Tai jos sen tuhoaa, niin se ei tuu mukaan, kato vaikka. Mutta jatketaan elämää. Missä mä olen? Onks? Voi hemmetti. Nyt mulla ei oo enää edes taloa. Nyt mun talo oli tuolla. Hyvä, talo säästyi. Ei toi oo sun talo. Se on On. puu.
Ai toi, joka hehkuu tuolla. Niin. Eli se voi olla Mateuksen talo. Se puuttuu. Ei se on sauna. Mutta mua siitä kutsutaan Backpackiksi, koska mun pelin nimi on Backpack. Backman. Ja katsokaa tuota mun ihmeellistä teosta, joka on tuolla vuorempaa. Miksi tämän mapin nimi on kaupunki? Koska mä ajattelin tehdä kaupungin, mutta nyt mä en jaksanut, mutta haluatteko te, että mä näytän teille yhden siistin jutun? Mä näytän teille aarteen, mikä on mun talossa. Arvatkaa missä se on. Arvatkaa missä se on tää mun talossa. Eetu. Arvaa, onko se mun aare tämän blogin alla? On. No, älä sit kerro kenellekään. Onneksi ei tiputtu portaan. Katsokaa tätä ihmeellistä aluetta. Ja katsokaa, mennään nukkumaan. Katsokaa, kun minä menen nukkumaan. Nuku. No niin, nukuttu hyvin. Tuliko nukuttu hyvin? Tuli nukuttu hyvin. Tosi hyvin tuli nukuttu. Enderman, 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 Enderman. Pitääkö sun aina jauhaa tosta samasta? Mä en sanonut Spider-Pig. Pitääkö sun jauhaa aina tosta? Mä en sanonut Pitääkö sun Spider-Pig. aina jankuttaa tosta usein? Enderman, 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 Enderman. Vapaus! Vaali, Johnny, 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 Johnny. Roope! No niin, moi! Ja Batman kiittää, kun katsoitte videon. Ja Backman kiittää, kun näytän näin. No niin. Ja moikka. Ja moikka. Ja se olisi moi moi moi. Hyvä lie. Eiku, muistakaa tilata kanava, jolle te vielä sitä olette tehneet. Ja muistakaa tykätä ja kommentoida ja niin poispäin. Ja tämä video pitäisi nyt laittaa loppuun, niin sitten se kai olisi. Moi moi moi. Moi moi!